Tervetuloa mun eka YouTube-videoon. Mä ajattelin, että tää video on tällainen ihan super nopea. Se on ihan vaan eka video, missä mä nopeasti vähän kerron jotain itsestäni ja siitä, että miksi mä teen tän YouTube-kanavan. Ja mä samalla laittelen tässä vähän mun tänään saamia syntymäpäiväkukkasia tänne maljakkoon. Eli valtavaan lasipurkkiin. Mä siis rakastan neilikoita, niin sen takia mä haluan mieluummin saada neilikoita kuin esim. Jotain ruusuja, mikä olisi ehkä semmonen perinteinen synttärikukka. Mut nää siis kestää niin paljon pidempään, siis oikealla semmosella hoidolla, eli välillä vähän leikkaa noit varsia tuolta pois ja laittaa ehkä jotain uutta kasviravinnelitkuu sun muuta, niin mä oon saanut oikeesti, meidän neilikot kestää jonkun yli kuukauden, mikä mun mielestä on aika hyvä. Koska esimerkiksi K-menu neilikat muistaakseni maksaa about 4 €, niin se on siitä, että sulla on kukkasia sun himassa, niin se on basically 1 € per viikko, eli mun mielestä sijoituksen arvoinen. Mutta siis mä tein tän YouTube-videon, koska mä tykkään kuvaa mun elämää, mä tykkään saada niinku itselläni, lähinnä itselläni, kaikkia semmosia muistoja kaikesta, mitä on tapahtunut, ja mä oon aika puhelias ja semmonen sosiaalinen tyyppi, niin mä ajattelin, että kameran eteenkin höpöttäminen on ehkä aika lailla mua ja voisin jakaa hyvin mun arkea ja elämää myös muille ihmisille. Ja koska mä itse tykkään siis katsoa aika paljon YouTubea, lähinnä My Day-tyylisiä videoita, blogeja, niistä mä ajattelin, että miksi mä en tekisi niin, koska jotkut ihmiset, jotka tykkää vaikka sellaisesta sisällöstä, mitä mä digaan katsoa, niin ehkä voisi tykkää katsoa myöskin mun videoita. Ja sinne ihmiset voisi saada siitä jotain itselleen. Laitetaan tänne. Tää on mun... Okei, ignorittaa se pöytä, koska mulla on vähän opiskelujuttuja tässä, mutta siis... Kattakaa, kuin hyvä näistä tuli. Ja siis etenkin tää kimppu, siis kannattaa Kannattaa valita huolella nää kukat. Mäkin valitsin nyt semmosia, missä on vähän niin kuin on täältä auennut näitä, yksi kokonaan auennut, mutta mitä enemmän tämmösiä nuppuja, niin sen paremmin nää kukat kestää. Ja kattokaa, kuin runsas tääkin oli. Niitä on yleensä siellä monenmoisia, niin kannattaa valita just semmosia, missä on niin kuin tosi paljon näitä itse kukkia tässä varressa. Niin, kyllä vaan näyttää niin kivalta. Mutta... lähinnä siis... Ajattelin, että ihmisille, jotka digaa katsoa YouTube-videoita ja sen tyylistä materiaalia, mitä mä tykkään kuvata, niin tämä voi olla niillä mukavaa viihdettä. Ja mun ekoin videoina tuleekin olemaan muun muassa asunnon esittely, My Day-ta, viikonloppuvlogi, eli jos sellaiset kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti tilaa tää kanava ja alkaa katsella mun videoita. Tällä hetkellä mun pläänina olisi se, että video droppaisi joka maanantai, eli kannattaa maanantaisin olla aina kuulolla ja mikäli ihmisiä alkaa kiinnostelee mun YouTube-kanava enemmänkin, niin ilmoitan kyllä sitten muun muassa mun Instagramin puolella enemmän, että jos ei vaikka video jostain syystä maanantaina tulekaan, mutta pidetään se semmoisena tavoitteena. Ja no jos mä haluan kertoa vielä jotain itsestäni, niin voin kertoa sen, että tänään on mun syntymäpäivä. Ja mä täytin 22. Mä oon sun etätöölössä mun poikaystävä Ilmarin kanssa, jota varmasti tuutte näkemään näillä videoilla aika paljonkin. Ja mun lempiväri on vaaleanpunainen, niin kuin voitte ehkä huomata jostain asusteista tässä. Ja mä rakastan makaronseja. Mut en kaikkia makaronseja, vaan niiden pitää oikeasti olla sellaisia hyviä. Ja siis vinkki sulle, parhaimmat makaronsit mä oon löytänyt... Oliko se Kakkugalleria? Kakkugalleriasta. Mä en tiedä, missä kaikkialla Helsingissä on kakkugallerioita, mutta ainakin Stokkalla on. Ja siellä on käynyt hankkii, olisikohan ne ollut joku salted caramel, joku semmonen kinuski karamellikeissi. Niin ne on mun ihan lemppari makaronseja, eli vahva suositus niillä. Mut joo, videoita tulee lähinnä sit olemaan just My Day-tyylisiä vlogeja. Tykkään siivota. Pitää kotiin yllä, niin jotain sen tyylistä myöskin tulossa. Ehkä vähän leivontaa, ruoanlaittoa, katsotaan mitä kaikkea keksitään. Jos sä tiedät mut, tai vaikka sä olisitkin joku vähän uudempi katsoja, niin jos sun heti tulee jotain videoita mieleen, että mitä sä haluaisit nähdä mun toteuttamana, niin kommentoi ehdottomasti tonne alas. Muista tykätä tästä videosta
jos tykkäsit. Ja oon kuulolla ensi maanantaina, koska silloin droppaa mun ihan eka oikee kunnon YouTube-video. Hei!